klassisimmat, mitä tuota, noin, on ollut tässä täällä koko aikana, ne on linimenttiä laitettu varusteisiin. Sitten kun on menty jäälle ja sitten linimenttiä siinä kun vähän hikoilee, niin siellä kapottelee, niin nämä on aika perusklassisia, ne on aina mukavia sitten katsoa, kun alkaa. Kuka se kaveri aina kohteeksi joutuukin, niin vähän menee punaiseksi tuolla jään puolella, niin sitten alkaa vähän naurattaa. Voisin tähän vastata, että hakullinen luulee, että sillä on hyvä, mutta semmoinen turkulainen, ei tämä oikein ota selvää, sitä ei sanoo. Niin, vasta tähän. No kyllä se täällä mun KK-vuodet on ollut, niin on ollut tuo Mikkelin Jukurit. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta me ollaan tuota noin aina heitä vastaan oltu vaikeuksissa ja ollaan varmasti enemmän hävitty kuin voitettu mun aikana. Ehkä 2 syötä ottaisin takaisin. Kari Jalonen, hänen kanssa voittanut paljon ja hän osasi nuorta harjaa kouluttaa ja antaa risua niin oikeassa määrin. Mä laitan aina oikean luistimeen ja vasen. Kyllä me sitä joskus ollaan tota keeliksi sanottu. Mistä? No en tiedä mistä.